Metsä ja puu ovat olleet Suomelle aina tärkeitä. Tänä päivänä puun arvo ja sen mahdollisuudet nähdään monipuolisempina kuin koskaan aikaisemmin. Kestävän tulevaisuuden luomiseksi vaaditaan eri alojen läpileikkaavaa yhteistyötä niin oppilaitosten, yritysten sekä tutkimus- ja kehittämisympäristöjen kesken. Kestävällä metsän kasvatuksella ja sen hyödyntämisellä puu ei ole pelkästään uusiutuva, vaan karttuva luonnonvara. Puun arvoketjuajattelu on iso kokonaisuus. Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulu haluaa tuoda erityisesti esille, kuinka laaja ja kuinka vaikuttava toimija me olemme tällä alueella. Siinä puhutaan vahvasti puun ja biotuotteiden kehittämisestä, mutta myös niihin liittyvien palveluiden kehittämisestä, koska nähdään, että tulevaisuus on näissä uusiutuvissa ja uusissa materiaaleissa. Meidän koulutus ja kokonaisuus tässä ajattelussa lähtee siitä, että puun jo istutusvaiheesta on otettava huomioon sen tulevaisuus, mitä siinä tapahtuu sen aikana, miten metsää hoidetaan. Sen jälkeen kun metsästä otetaan se puu pois perustellusti, sitä tehdään joko kuiturakenteita tai sitten tehdään lautatavaraa tai kehitetään sitä eteenpäin sitten massoina, erilaisissa massoissa. Mehän ollaan se pyramidin pohja, sen luonnonvaran tuntija ja osaaja. Meidän täytyy tuntea meidän metsävarat ja meillä täytyy olla tietotaitoa niiden metsävarojen kestävään käyttöön. Metsät on suomalaisten tärkein luonnonvara. On tärkeää kehittää tämän luonnonvaran käyttöä sillä tavoin, että emme ole pelkkiä raaka-aineen tuottajia, vaan mahdollisimman pitkälle mukana siinä, että tehdään arvokkaita tuotteita, nostetaan jalostusarvoa. Tällä tavalla mahdollisimman monelle saadaan töitä ja hyvinvointia. Puuhan on meille äärimmäisen tärkeä, ei pelkästään kansantaloudellisesti Suomelle, vaan koko planeetan kannalta. Puu on uusiutuva materiaali. Me kaadetaan ja käytetään puuta, mutta me istutetaan aina 3 puun taimea yhtä kaadettua puuta kohden. Se sitoo hiilidioksidia myös näissä tuotteissa. Eli uusiutuvien materiaalien käyttö se on ehdottoman tärkeää. Meillä on täällä todella vahva osaaminen tällä puun jalostuspuolella. Me tehdään monenlaisia tuotteita. Tietysti nämä meille tärkeät rakkaat on tämä paperi, josta tehdään kirjoja. Ja sitten tuo kuluttajapakkauskartonki, mikä on koko ajan kasvava, korvaa muovia. Me käytetään uusiutuvaa raaka-ainetta, mikä on tärkeää. Metsät on meidän rikkaus. Aikaisemminhan metsää on hyvin pitkälti ajateltu teollisuuden raaka-aineena. Ja tietysti se on myöskin edelleenkin varteenotettava asia, joka meidän pitää muistaa, ja siitä oikeastaan sitten mennään tänne toiselle puolelle kestävää kehitystä, eli myöskin tähän taloudelliseen kestävyyteen. Ja kolmantena, jos ajatellaan tätä sosiaalista puolta kestävyydestä, niin tietysti tämä metsien monikäyttö ja monipuolisuus ja ylipäätänsä niiden säilyttäminen on myöskin hyvin tärkeää. Ja tietysti siltä puolelta voidaan ajatella meidän pohjoismainen perinteinen jokamiehen oikeus myös liittyy tähän ja sitä kautta myös saamme tätä metsien monikäyttöisyyttä ja kaikille tavallaan hyvää metsästä. Matkailu- ja ravitsemisala näkyy metsän arvoketjussa jo siinä, kun metsä kasvaa ja meillä on se metsäluonto. Eli siellä on marjastuspaikkoja, siellä on sienestyspaikkoja, eli siellä voidaan liikkua hyvin monella tapaa. Siellä voi liikkua tavalliset liikkujat tai sitten siellä voi mennä suunnistajat ja muut retkeilijät. Ja puustahan rakennetaan lomakeskuksia, lomakyliä, mökkiasutuksia. Ja mikä sen paremmin suomalaiseen maisemaan sointuukaan kuin suomalaisesta puusta tehty rakennus. Laavu on ekologinen pienrakennuskonsepti. Laavun taustalla oleva yritys on syntynyt XAMKissa ja sieltä on tullut vahva tuki yrityksen perustamisen alussa ja merkittävät sidosryhmät ja tukijat on löytynyt XAMKin organisaatioiden tai sidosryhmien kautta. XAMKihan on iso korkeakoulu, missä opintosuuntauksia linjoja on useampia ja pilottiversioiden kehityksessä niin löytyi sitä puualan osaamista ja rakennusalan osaamista sieltä koulun sisältä. Hirsirakentaminen lisääntyy koko ajan. Ihmisten arvot suuntautuu siihen, että halutaan tehdä kestävää ja tervettä, mihin me laavullakin pyritään. Ja siihen ollaan tuotteet ja tuotekehityksessä panostettu paljon, että kunnioitetaan perinteitä, tehdään laadukasta ja kestävää puurakentamista. Suurimpia hyötyjä puurakentamisessa verrattuna muihin materiaaleihin on tietysti se, että jo lähtökohtaisesti me käytämme
ekologisia materiaaleja ja tarkoittaa sitä, että raaka-aineen valmistuksessa jo ne vapautuu vähemmän hiiltä kuin monessa muussa materiaalissa. Ja jos ajatellaan vaikka entisaikoja, jolloin monet asiat, jotka tänä päivänä on tehty muovista, tehtiin puusta, vaikkapa nyt lähdetään napeista ja pienistä neuloista liikkeelle, niin ollaan taas ikään kuin ympyrässä palaamassa takaisin siihen, että näitä myöskin tehdään sitten uusiutuvista biomateriaaleista ja kenties entistä parempina myöskin. Data-analytiikassa puuosaaminen, niin se tuottaa dataa paljon ja meillä on niin kuin dataa siitä ihan millainen maasto sopii, mitkä on ne ravintoarvot sun muuta, niin siellä on jo dataa. Eli katsotaan niitä tilastoja, katsotaan numeroita ja pyritään niin kuin selvittämään se tehokkain ja ekologisin tapa tehdä asioita. Digitaalinen tuotanto, jos mietitään ihan jo sieltä arvoketjun alusta, niin kaikki koneet nykyään, kun metsää lähdetään kaatamaan, niin nehän on hyvin pitkälti digitaalisia laitteita, joilla se hoidetaan nykyään. Että hyvin vähän enää tällaista perinteistä metsurin työtä siellä on, että kyllä se koneellinen puun kerääminen on se ensisijainen tapa hankkia raaka-ainetta ja siitä se käytännössä arvoketjussa melkein joka vaiheessa on jonkunlainen digitaalinen puoli ja sitten se viimeinen vaihe tietysti on täällä tuotannossa, kun lähdetään niitä lopputuotteita tuottamaan. Logistinen rakenne Kaakkois-Suomessa on erittäin mielenkiintoinen, jos ajatellaan meidän mahdollisuuksia, joita myös tutkitaan täällä. Meillä on sekä kumijalkoja, eli rekkakuljetusta, rautatievahva, vanhat vesiväylätkin ovat osittain käytössä. Ja sitten kun tullaan sieltä Etelä-Savosta Kymenlaaksoon, tullaan meriväylille, jolloin päästään viemään ulkomaille. Tämä on se yksi suuri tekijä, mikä mahdollistaa meille Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulussa tämän logistisen koko ketjun hallinnan. Se, että puu on metsässä ja se tuodaan sieltä valmiiksi tuotteeksi, niin siinä on tosi monta kuljetusta välissä. Tässä ratkaisee tosi usein aika, tehokkuus, kustannusrakenne. Eli tavallaan meidän on tosi helppo itse asiassa niin kuin minimoida ne kustannukset, mutta sitten siinä samalla yleensä käy niin, että joko päästöjen määrä lisääntyy hirveästi tai sitten se kuljetusmatka on niin pitkä tai se kestää niin pitkään, että se ei vaan toimi. Eli meidän pitää tehdä aina melkeinpä kompromisseja ajan, kustannusten, ympäristöystävällisyyden suhteen. Mikä on ehkä jopa ikävää on se, että me kulutetaan kaiken aikaa enemmän ja enemmän. Sitä kautta rahtia pitää liikuttaa kaiken aikaa enemmän ja enemmän. Ja sitä kautta taas ympäristöhaittoja tulee kaiken aikaa enemmän ja enemmän. Niin mun mielestä kaikista tärkeintä on se, että me voidaan edelleen tehdä logistiikkaa, kuljettaa, mutta samaan aikaan, että se on ympäristöystävällisempää. Puukuidusta voidaan tehdä useita muitakin asioita kuin paperia tai sellua, vaan sitä voidaan myöskin nykyään käyttää muotoilussa hyödyksi, kuten esimerkiksi tekstiilikuiduissa tai muissa vastaavissa. Samoin klassisesti puustahan on tehty huonekaluja, taloja ja on tavoitteena kehittää uusia tuotteita laajasti hyödyntäen sitä laaja osaamista, mitä meillä ammattikorkeakoulussa on. Oikeastaan tekisi mieli sanoa, että mihinkä ei voisi koko tässä arvoketjussa niin muotoilun osaamista käyttää hyödyksi. Sehän lähtee oikeastaan sieltä puun siemenestä ja istuttamisesta sitten aina siihen saakka, kun tuote on valmis ja jopa siihen saakka sitten, kun tuotteen elinkaari on loppu. Niin voisi sanoa, että kaikkea, mitä siinä välissä tapahtuu, niin pystytään muotoiluosaamista hyödyntämään. Se, mikä se muotoilun voisiko sanoa sellainen kontribuutio on tässä, on nimenomaan se, että jos meillä on muut alat keskittyy esimerkiksi innovoimaan raaka-aineita, mitä raaka-aineita pystytään metsästä tuottamaan, niin muotoilussa pystytään sitten innovoimaan sitä, minkälaisia tuotteita niistä raaka-aineista pystytään tekemään. Ja metsäthän on loistava raaka-ainelähde, koska silloin kun me kasvatetaan raaka-aineita, niin me myöskin sitten sidotaan hiilidioksidia. Me olemme vahva toimija sekä metsäsektorilla, lähtien aina puun korjuusta, metsän kasvatuksesta, metsän hoidosta, meidän sitten sekä kemiallisiin että mekaanisen metsäteollisuuden tuotteisiin, niihin liittyviin teknologioihin, materiaaleihin. Toki sitten ympäristövaikutukset, niiden eliminointi, hallinta on myös tärkeä osa sekä metsäsektorin, mutta myös muuten vahvuusalamme toimintaa. Kuidun jalostus lähtee tietenkin
Puuraaka-aineesta ensimmäisiä jalostusvaiheita, joita me täällä tutkimme, on haketus hyvänlaatuiseksi hakkeeksi. Sen jälkeen meillä on myös prosessitutkimusta selluloosan valmistukseen liittyvästä keittotekniikasta, kuidun jauhatuksesta, siitä edelleen valmiiksi kuiduksi. Ja aihe, johon olemme paljon panostaneet ja panostamme edelleenkin, on sitten kuidun jalostaminen erilaisiksi. Puhutaan selluloosa-derivaatoista tai hybrideistä, eli materiaaleiksi ja ratkaisuksi, joilla tehdään siis muovia korvaavia tuotteita kuluttajien käyttöön. Biotuotetekniikka on käytännössä metsäteollisuuteen painottunutta prosessitekniikkaa. Perinteisesti niin puusta meidän alalla nämä päätuotteet on ollut tällaiset niin sellu ja mekaaninen massa ja sitten siitä valmistettavat tuotteet, kuten niin paperi ja kartonki tai sitten vaikka pehmopaperi. Sen lisäksi puusta voidaan nyt sitten jalostaa paljon muutakin, että voidaan tehdä biopolttoaineita ja erilaisia kemikaaleja, tekstiilikuituja. Biotuotetekniikka käsittää niin koko sen tehdasprosessin. Voidaan ajatella myöskin niin jatkojalostamisen, eli jos tuotteella tarkoitetaan vaikka esimerkiksi kartonkia, mutta myöskin sitten niistä valmistettavat tuotteet. Valmistetaan vaikka kuppeja tai vuokia tai tavallaan tämmöiset valmiit tuotteet, joita sitten kuluttaja voi ostaa tuolta kaupasta. XAMKilla on erittäin vahva tutkimus- ja kehittämis- ja innovaatiotoimintayksiköitä. Niiden avulla ollaan saavutettu paljon sekä taloudellista hanketoimintaa että myös tuloksia eri yrityksille ja yhteisöille. Siihen yhdistettynä meidän laaja opetustarjonta, jossa yhdistyy insinööritieteiden, kauppatieteiden, hyvinvointikokonaisuuksien ja kulttuurialan kokonaisuudet. Palvelumuotoilu näkyy puuosaamisen arvoketjussa siten, että me tutkitaan asiakkaiden ja käyttäjien tarpeita sekä etsitään niille uusille innovaatioille käyttäjiä. Miten innovaatiot löytää asiakkaat ja miten ne asiakkaat eli käyttäjät löytää ne uusimmat materiaalit sieltä tutkimuslaboratorioiden uumenista. Kun biopohjaisia materiaaleja kehitetään ja siellä on lähes rajattomia mahdollisuuksia työstää uusia materiaaleja ja komposiitteja ja niistä erilaisia ratkaisuja tuotteisiin, niin miten nämä tuotteet tai varsinkin nämä uudet tuotteet olisi paremmin innovatiivisten yritysten ja innovaattoreiden käytettävissä ja miten ne saatetaan yhteen sitten käyttäjien kanssa ja niiden liiketoimintamahdollisuuksien, jotka niistä voisi avautua. Ja nehän ei ole koskaan ikään kuin olemassa, vaan siinä pitää olla kiinnostuneita, sopivalla taustalla olevia yrittäjähenkisiä ihmisiä, jotka keksivät ne mahdollisuudet ja hyödyntävät niitä. Oppilaitokset on erittäin tärkeä osa koko arvoketjua siinä mielessä, että oppilaitokset valmentaa ja valmistaa niitä tulevaisuuden tekijöitä ja niitä tulevaisuuden tekijöitä me tullaan tarvitsemaan. Ja aina se ei onnistu, että se siellä työympäristössä tapahtuisi se kaikki oppimisen kehittäminen ja osaamisen kehittäminen, vaan kyllä siinä tarvitaan myöskin oppilaitoksen omaa panosta siihen, että saadaan parhaat mahdolliset tulevaisuuden tekijät. Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoululla on todella tärkeä rooli koulutuksessa tulevaisuuden osaajien tuottamisessa tänne myös satamassa toimivien yritysten tarpeisiin ja auttaa tukemaan yritysten toimintojen kehittämistä tutkimalla ja testaamalla erilaisia innovaatioita ja teknologioita ja viemään läpi erilaisia kehityshankkeita, mitkä sitten toimii yritysten tukena päätösten teossa. Yhteistyö yritysten kanssa on erittäin tärkeä. Se on yksi tärkeimpiä menestystekijöitä, mitä meillä on. Ja meillä on hyvät ja motivoituneet opettajat ja TKI-henkilöstö. Teillä on myös hyviä ja motivoituneita opiskelijoita. Yhteistyötä eri oppilaitosten kanssa, muun muassa Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulun kanssa. Meillä on hirmu tärkeää, että me saadaan paljon osaajia ja osaavaa ammattitaitoista työntekijää tänne. Meillä on niin monipuolinen tämä meidän työsarka täällä. Me tarvitaan henkilöitä puun hankinnassa, metsien monimuotoisuuden säilyttämisessä, prosessiteollisuudessa kokonaisuudessaan, myynnissä, markkinoinnissa, tuotekehityksessä ja erilaisissa kansainvälisissä tehtävissä. Vuosittain meillä on useampia opiskelijaryhmiä käynyt tutustumassa meidän tuotantoon
Sitten on myöskin ollut joitakin kursseja, jotka on osallistunut sit hiukan näihin meidän toimintoihin ja joitakin valmistuneita opiskelijoita on tullut sitten meille töihin. Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulussa XAMKissa me ollaan pyritty siihen, että me katsotaan kokonaisuutta. Eli se, kun puu otetaan sieltä metsästä, niin kaikki mitä siitä syntyy, niin hyödynnettäisiin mahdollisimman pitkälle, jotta siitä tulee kestävä tästä kokonaisuudestaan, tästä arvoketjusta. Kymenlaakson puolella metsäympäristö- ja energiavahvuusalalla keskitytään erityisesti kiertotalouden eri ratkaisuihin ja energiatehokkuuteen. Nämä meidän kehitysprojektit keskittyvät muun muassa hukkalämmön hyötykäyttöön sekä erilaisten teollisuuden sivuvirtojen prosessoimiseen niin, että ne olisivat käytettävissä raaka-aineina uusissa tuotteissa. Biohiiltä valmistetaan pyrolysoimalla hapettomissa olosuhteissa korkeassa lämpötilassa ja tämän prosessin aikana saavutetaan ne mielenkiintoiset ominaisuudet, jonka ansiosta biohiili on tutkimuksen kärkimielenkiinnon kohteena tällä hetkellä. Näitä ominaisuuksia voidaan hyödyntää muun muassa maan parantamisessa, erilaisissa teknisen hiilen, aktiivihiilen korvaamisessa, kivihiilipohjaisten tuotteiden korvaamisessa, myös erilaisissa rakennusmateriaaleissa biohiilen potentiaaliset käyttökohteet on tällä hetkellä meillä mielenkiinnon alla. Jos ajattelee niin kuin ihan historian kautta, niin puuhan on ollut aina osa ihmistä. Se, että ihminen on hyödyntänyt puuta läpi elämänsä, on se sitten poikkeustiloissa jopa sitä joutunut vaikka ruoan jatkeena käyttämään, niin mä näen semmoisen puun arvon kyllä tosi tärkeänä ja ehkä siinä hyvinvointia tuovana elementtinä sillä tavalla, että tässä maailmassa tapahtuu aika paljon kaikkea ikävääkin ja ihmiset voi huonosti, mutta puun hyvinvointia tuovat sellaiset näkökulmat ja elementit on aika pysyviä ja tutkittuja ja että niitä osattaisiin hyödyntää vieläkin enemmän. Se, mikä tavallaan puun arvoketjun parantamisesta puuttuu, niin on näiden niin kuin hyvinvointivaikutusten laajempi todentaminen ja sitten sen muuttaminen liiketoiminnaksi. Miten me saadaan niin kuin näitä jokaisen ymmärtämiä puun hyvinvointivaikutuksia, esimerkiksi luonnossa oleskelun hyvinvointivaikutuksia todennettua ja tunnistettua ja niin kuin eristettyä ja sitten siirrettyä niitä myös joihinkin muihin tuotteisiin tai tilanteisiin. Esimerkiksi jos meillä on kaunis puumaisema tai metsämaisema, niin pystytäänkö siitä ottamaan ne hyvinvointia tuottavat elementit ja toteuttamaan niitä vaikka toimistotiloissa. Tai meillä on vaikka puun kosteuden puskurointiominaisuudet, niin pystytäänkö niitä tuomaan sisätiloihin. Tai meillä on metsässä oleskelun stressiä alentava vaikutus, niin mitkä elementit niissä on niitä asioita, joita me voitaisiin tuotteistaa ja tuoda johonkin tuotteisiin tai tiloihin tai tilanteisiin sitten erilaisten teknologisten ratkaisujen avulla. Sen lisäksi, että me tutkitaan puuta niin kuin teknisenä materiaalina, sen lujuuksia, kestävyyksiä erilaisissa olosuhteissa, niin tällä hetkellä yksi semmoinen vahva trendi on tämä puun erilaisten terveys- ja hyvinvointivaikutusten tutkiminen ja puun kehittäminen siitä näkökulmasta. Koko puuala on tietyllä tavalla murroksessa. Ja siellä taustalla on yhtenä vahvana ajurina tämä puurakentamisen uusi tuleminen, joka aiheuttaa sitä, että puusta aletaan kiinnostumaan uudella tavalla. Nyt tutkitaan sitten hyvin niin kuin selkeästi sitä tieteellistä faktaa sinne kokemusten ja tuntemusten taustalle, että mitä vaikutuksia sitten esimerkiksi puusisustuksilla voi olla niitä tiloja käyttävien ihmisten hyvinvointiin ihan fysiologisellakin tasolla. Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulu on merkittävin tutkimusyksikkö tällä hetkellä, kun puhutaan puun kokonaisarvoketjun kehittämisestä. Taustalla meillä on pitkäjänteinen työ paikallisten, kansallisten ja kansainvälisten yritysten kanssa tutkimuksessa ja kehittämisessä. Ehkä me voidaan sitä tietotaitoa viedä tosi moniin maihin, varsinkin niissä, missä se puun käyttö kaiken aikaa kasvaa ja samaan aikaan metsät pienenee. Niin se on mun mielestä erityisen tärkeää, että meillä hiilinielut pysyy ympäri maailman tietyllä tasolla, koska sitten taas se, jos ne ei pysy, ilmaston lämpeneminen vaan menee siihen huonompaan suuntaan. XAMKilla on vahva ja monipuolinen monialainen osaaminen niin materiaalin hyödyntämisessä kuin sitten muotoilun ja hyvinvoinnin sarallakin. Ja me ollaan pitkäaikainen tekijä siinä ja sen lisäksi, että meillä on nyt myös näitä uusia biotuotemuotoilun avauksia, jotka
jotka tähtää myös sinne tulevaisuuteen. Meillä on kaikki nämä niin kuin palapelin palaset olemassa ja me pystytään niistä palasista rakentamaan sellainen kokonaisuus, jota ei kovin helposti löydy Suomesta eikä niin kuin kansainvälisestäkään tämmöisestä kehittämisympäristöstä. Tämä on jotain ainutlaatuista Suomessa ja kooltaan merkittävää ja sitä kautta voimme niin kuin ylpeästi esittää tarjoamamme myös ratkaisuja maailmalla. Mahdollisuuksia on vaikka kuinka paljon ja erityisesti tällainen ympäristömyönteisyyden ja ympäristöarvojen kunnioittamisen myötä tämä puuosaamisen merkitys tulee kasvamaan. Tietysti tässä myöskin tehdään tulevaisuutta koko valtakunnalle ja omille lapsillemme ja haluamme, että he pystyisivät elämään tässä hienossa ympäristössä, missä mekin pystymme elämään tänä päivänä.